No terve. Joo, mä tässä on suunnitellut jonkun aikaa jo supersankarista Thor, eli Thornin vasaraa suunnitellut. Semmoista kunnon jykevää vasaraa ja voimamiehille, eli se tulee painaa aika paljon. Että mikä sitten on sen vasaran kärjen ja varren painosuhde, sitä mä vielä tiedän, mutta puhutaan ehkä semmoisesta 150 kilon vasarasta. Ja sillä olisi tarkoitus sitten kilpailuvaiheessa niin naulata 5 naulaa, jotka olisi jotain luokkaa 15 tuumaa ja sen verran paksu, että se ei sen vasaralla taitu. Että se on suunnitelma ja toteuttaa tässä talven aikana, että saataisiin sinne, en tiedä onko semmoista laji missään, mutta jolla jo niin kehitetään siihen välineet. Ja sitten tosiaankin tää vähän normaalimpi, eli dinniä kiviä, mulla on noita kiviä tuolla pihalla, niin ostin poraania, ja joko siihen pannaan ankkuriruuvi, että se pysyy siinä sitten se rinkula, millä sitä dinniä nostetaan, tai sitten mä poraan läpi asti ja vedän toisella puolella prikaania. Se pysyy vähän siellä ainakin. Niiden koot tulisi olla sit siinä 140 kiloa ja sitten vähän köykäisempi. Ehkä 8-9 kiloa ja siihen tapit ja sitten painoa perää sille, niin saadaan sen 200 kilon luokkaan. Ja vähän päälle ainakin isompi kivi. Mutta semmosia.